Mikä vehje tossa on? Joo, siinä on eräälle henkilön kanssa, siinä on. Kysymysmerkki, mikä laitos toi on? Mitä tällä tehdään? Vähempää kun ottaa, niin tiedän jopa minäkin, mitä täällä tehdään. Niin, se on vaan tonne... Joo, puhelimet soi. Aha, tiki. Tiki, tänne on tullut. Mitäs tässä? Kävimme tuolla vähän perillä. Joo. Siinä olisi ratikulla joku harvinaisuus juttu. Vuorolla löytyy tämmönen. Jumalauta tuulee. Näin se tohon. Jumalauta, täällä on kova tuuli. Perkele. Joo niin. Täällä sanoo kans on tehty, että... Kiitos tossa. Jollekin kiinnostuneella. Ei lähde ilmoitteeksi toi vehje. Niin, omaakin näin on. Vähän paremmin tästä. No, kyllä. Ja kato, niillä on nykynuorilla ihan muut mielessä. Tämmöinen jalka, tää on vähän vanhempi. Näyttäisi olevan kaiti. Mitäs vuorot enää Aquaken lehdet on? Joo. Kyllä. Ja kahvin keittimiä. Kotoisin Tsepatelta. Näin. Semmonen kuva. Noikin pitäisi olla tuttu eräälle henkilölle. Terveisiä vaan täältä Lestijärveltä. Ai, se olikin peli. Kyllä. Toivottavasti saa on kiinnostava peli tämä näin. Harvo pääsee kuvailemaan. Tommonen löytyy. Siinä on luettu ahkerasti. Ha, trukki. Joo. Oh, se olikin matala.